Onko .6 miinus 2 8 pisteiden 022 ja 305 kautta kulkevalla suoralla? Eli jos merkataan vaikka tätä A:ksi ja tätä B:ksi, niin silloin meillä on näiden pisteiden kautta kulkeva suora. Siellä olisi A ja B. Kysymys, onko piste, jota merkataan C:ksi, tällä suoralla? Jos merkitään tänne oriko. Nyt tällä suoralla on suuntavektori A:sta B:hen. Mikäli me päästään pisteeseen C, kun mennään ensin orikosta pisteeseen A, A-paikkavektorilla OA, ja sitten kuljetaan suoraa pitkin suuntavektorin avulla, päädytään pisteeseen C. Merkitään sinne pisteen C paikkavektori OC. Haetaan suoran suuntavektori AB, joka on miinus OA plus OB miinus 2j miinus 2k plus 3i plus 5k, josta tulee 3i miinus 2j plus 3k. OC on 6i miinus 2j plus 8k. Nyt piste C on suoralla, mikäli löytyy kerroin n, jotta OC on OA plus jokin kerroin n kertaa AB. Eli OC on 2j plus 2k plus n kertaa AB, eli 3i miinus 2j plus 3k. Täältä saadaan iitä 3n iitä. Jiitä tulee 2 miinus 2n. Ja koota on 2 plus 3n. Ja OC on 6i miinus 2j plus 8k. Vektorien komponentit ovat yksikäsitteisiä, jolloin saadaan 6 pitää olla 3n, miinus 2 on 2 miinus 2n, ja 8 on 2 plus 3n. Tuosta ylimmästä saadaan n on 2, keskimmäisestä tulee myös n on 2, ja tästä viimeisestä myös tulee n on 2. Eli on löytynyt kerroin n, jotenka piste C on pisteiden A ja B kautta kulkevalla suoralla.